Moikka moi ja tervetuloa Fonectan markkinointipodcastin pariin. Mulla on tänään vieraana studiossa Johannes, tervetuloa. Kiitos. Tai ei toki niinkään studiossa, kun siellä kotona omassa studiossaan. Ja meillä on aiheena tänään Google ja se, miten Google on muuttunut. Mutta täytyy sanoa, että itsellä ainakin musta tuntuu, että mulla alkaa Googleen sellainen että se henkilökohtainen suhde, että mä jos hiljattain kirjoitin jotain artikkelia Googlesta, mun piti välttää, että mä puhun hänestä niin kuin hänenä, koska Googlehan ei varsinaisesti ole niin kuin ihminen. Mutta Google on muuttunut tosi paljon sellaisesta jäykästä hakukoneesta aika semmoiseksi tiedätkö, monimuotoiseksi asiaksi. Niin kerro vähän, miten Google on muuttunut viime vuosina? No joo, toi oli ihan hyvä johdattelu aiheeseen, eli Google on, voisiko sanoa, että se on täysin erilainen hakukoneena, tai näyttäytyy ne hakutulokset täysin erilaisena meille käyttäjille, mitä ne on ollut esimerkiksi vaikka 5 vuotta takaperin, tai mihin me ollaan totuttu niin kuin siinä, kun Google on sitä markkinajohtajuutta ottanut ja vankistanut asemaansa niin kuin hyvänä hakukoneena, että me halutaan sitä käyttää, niin ollaan totuttu varmaan niin kuin me vanhat kokeneet Google-käyttäjät siihen, että se on ihan täysin erinäköinen ehkä nykypäivänä, mitä se sitten on ollut joskus silloin, kun ollaan aloitettu käyttää Googlea. Eli sen sijaan, että sieltä tulee sellaista niin kuin staattista, aika samannäköistä listausta aina, hait sitten mitä tahansa, niin se on oikeastaan ihan päinvastoin. Eli se on mukautunut siihen, mitä käyttäjät hakee ja oikeastaan niin kuin pyrkinyt ymmärtää sitä, että mitä ne käyttäjät hakee ja vastaamaan siihen mahdollisimman niin kuin monimuotoisesti. Ja se on aiheuttanut sit sen, että Googlen hakutulokset, niin ne voi olla aika värikkäitä. Ja oikein varmaan sana, mitä voi käyttää, niin on rikaste, eli rikastettuja ne hakutulokset. Eli ne ei ole yhtään enää samannäköisiä, mitä ne on joskus ennen ollut, ja ne vähän niin poikkeaa toisistaan riippuen siitä, että mitä hakee. Että se on oikeastaan se tuolla kansainvälisesti puhuttuna niin tämmöinen kuin search intent, eli mikä on sen niin kuin haun tarkoitus tai käyttäjän motiivi, kun se lähtee hakemaan, niin se vaikuttaa tosi vahvasti tällä hetkellä Googlen hakutuloksissa ja siinä, että miten Google palauttaa ne hakutulokset. Ja sen maailman kanssa me tällä hetkellä sitten eletään ja painitaan, että mitä kaikkea, että se avaa paljon mahdollisuuksia, myöskin niin kuin monimutkaista asioita totta kai, niin kuin tälleen kotisivujen ylläpitäjän tai yrityksen näkökulmasta, ketä sitä kotisivua pitää ja haluaa saada sinne tiettyihin käyttäjiin. Joo, tähän aiheeseen me syöksytäänkin kohta syvemmälle, jos sulla on hyviä esimerkkejä näyttää, mitä tämä tarkoittaa käytännössä, mutta ihan tähän alkuun niin voitaisiin ensin ihan muutamalla sanalla esitellä teikäläinen, eli sä oot meidän SEO-asiantuntija, niin mitä SEO liittyy Googleen ja kerro vähän itsestäsi, mitä sä teet ja miten sä osaat nyt just kertoa meille tästä aiheesta? Joo, eli olen toiminut Fonectalla SEO-asiantuntijana, eli hakukoneoptimoijana, mitäköhän varmaan enemmän tai vähemmän 5 vuotta. Et toki tehnyt niin kuin muitakin rooleja, mutta se on ollut vahvasti mukana ja ihan se käytännön tekeminen, niin sitä kautta se on tullut tutuksi, että päässyt ihan niin kuin meidän hakukoneoptimoinnin asiakkaiden sivustoja optimoimaan ja sitten ihan meidän omiakin saitteja päässyt käpistelemään, niin sitä kautta se rooli on niin kuin vahvasti ja se asiantuntijahattu vahvasti sitten tullut mun päähän. Oikeastaan mitä sitten käytännössä se SEO tarkoittaa, niin se on oikeastaan niin kuin nykypäivänä just että Google on muuttunut tosi paljon hakukoneena, mutta se on edelleen kuitenkin varsinkin Suomen markkinassa se käytetyin. Sitä kautta niin kuin suuri osa meidän asiakkaista päätyy sinne asiakkaan sivustolle. Ja samaten myöskin niin kuin Fonectan asiakkaat, niin siinä mielessä se on niin kuin isossa keskiössä, tai pitäisi olla isossa keskiössä niin kuin jokaisen yrityksen tekemisessä. Ja se, että kun Google on muuttunut hakukoneena niin paljon, niin se totta kai sit, niin kuin tekee asioista entistä niin kimurantempia, että se monimutkaisuus on siellä mukana, että se SEO-tekeminen ei ole enää, tai ei ole tänä päivänä välttämättä ihan sit samanlaista, mitä se oli silloin vaikka 5 vuotta takaperin, kun itse aloittelin. Tai onhan siitä jo Herran Jumala varmaan pidempi aika kuin 5 vuotta, kun aloittelin, mutta sanotaan silloin, kun tämmöiset vanhemmat SEO-tyypit on aloittanut töitä, niin se on ollut paljon yksinkertaisempaa ja ehkä helpompaa saada niitä tuloksia aikaiseksi, että nykyään joutuu sitten miettimään paljon niin kuin monimutkaisemmin asioita ja monisäikeisemmin, että miten sitä orgaanista näkyvyyttä sais parannettua. No eikö tämä ole just SEO:n tai hakukoneoptimoinnin niin kuin ytimessä, että yritetään siis saada se verkkosivu löytymään asianmukaisissa hauissa mahdollisimman korkealla. Ja
itse muistan, että kun me aloiteltiin sunkaan aika lailla samaan aikaan ja me ollaan vähän näiden samojen asioiden kanssa pyöritty tässä nyt vuosia, niin et joskus tyyli 8 vuotta sitten, niin Googlehan ei osannut suomea ja me tehtiin sinne tosi yksinkertaisia, niin kun hakusanoilla oli paljon merkitystä ja tehtiin yksinkertaisia lauseita, jotka osuisi täsmälleen siihen hakuun, niin nämä ajathan on niin kun ihan menneisyyttä, eikö näin? No kyllä, nimenomaan, että toi on tavallaan niin kuin myöskin SEO siinä, kun Googlen hakukone evoluutio on tapahtunut, että se on kehittynyt eteenpäin, niin myöskin SEOssa on se evoluutio tapahtunut, että pitää ajatella asioita vähän eri tavalla. Ja jos silloin niin kuin mennessä maailmassa, niin voisiko sanoa, että se SEO-strategia oli varmaan aika lailla kaikilla suurin piirtein sama. Et siellä on ne perusprinsiipit toki niin kuin edelleen voimassa, että aloitetaan vaikka hakusanatutkimuksen kautta, että lähdetään miettimään, että no millä hakusanoilla ne kävijät voisi hakea just meidän palveluita, niin sillä samalla varmaan niin kuin startataan edelleen kaikki SEO-projektit, ja on startattu aina ennenkin, mutta sitten se, mitä sen jälkeen tapahtui, niin siinä on tavallaan ero kuin yöllä ja päivällä, kun vertaa sitä mennyttä niin kuin tähän päivään, että silloin mentiin paljon suoraviivaisemmin, vaan valittiin hakusanat, mitkä liittyy vähänkään siihen toimialaan ja lähdettiin vaan paukuttaa sinne sisältöön sinne sivustoille sen enempää ehkä miettimättä sitä isoa kuvaa. Ja nykyään sitten tarvii miettiä sen lisäksi, niin kuin, että se hakusanatutkimus tarvii olla paljon niin kuin strategisempaa, että onko nämä nyt kaikki sanat sellaisia, että näillä halutaan menestyä ja näillä me oikeasti saadaan niitä meidän asiakkaita tai potentiaalisia asiakkaita sivustolle. Ja just se, että mitkä on ne keinot, että me saadaan niitä hakusanoja nostettua, että ne ei ole aina kaikissa hakusanoissa sitten välttämättä ne yhdet ja samat, mitä ne oli joskus ennen. Että siellä niin kuin vaikuttaa sitten taas monia asia eri tavalla tiettyihin hakuihin kuin sitten taas johonkin toisiin hakuihin. Että siinä mielessä just se niin kuin search intentti, eli se haun motiivi, niin se vaikuttaa tosi paljon myöskin siihen, että mitä tarvii lähteä tekemään. Ja toi on musta ihan valtavan kiinnostava aihe, koska esimerkiksi itse haen kaikki hakee tosi paljon Googlesta, mutta mä haen usein niin kuin jotain faktoja. Et mä en välttämättä, kyllä mä googlaan totta kai niin kuin tavaroitakin ja näin, mutta et mulla on monesti, että mä katson jotain leffaa, mikä saa mun mieleen, että no mites tää oikeesti meni, jos on vaikka joku tämmönen faktoihin niin kuin todelliseen elämään perustuva asia. Niin se Google aina jotenkin tuntuu tietävän, että just nyt mä haen, tiedät sä, kuningatar Elisabetin syntymäaikaa, vaikka mä laita siihen sitä syntymäaikaa sen sijaan, että mä hakisin vaikka nyt hänen viimeisimpiä uutisia, tiedätkö, jostain niin kuin The Sunin sivuilta. Niin sitäkö tämä tarkoittaa, tämä search intent? Ja mistä, jos se tarkoittaa sitä, että se Google tietää, mitä mä oon hakemassa, niin mistä se Google tietää, mitä mä oon hakemassa? No joo, toi on itse asiassa hyvä kysymys. Eli käytännössä totahan se on, että Google pyrkii niin kuin arvaamaan ja ennakoimaan sitä, että sä tietäisit, mitä sä haet. Ja siinä kohtaa esimerkiksi tosi vahvasti tulee mukaan se sun profiili, eli minkälaisen niin kuin profiilin sä oot muodostanut itsestäsi Googlelle, joko niin kuin käyttäjänä, että sä oot kirjautuneena Googleen ja teet hakuja päivittäin ja tavallaan muodostat sitä kautta Googlelle jonkinlaisen käyttäjäprofiilin, että ne tietää sun kiinnostuksen kohteista ja ehkä sitä kautta pystyy ennakoimaan sitä, että mitä sä haet siitä kuningatar Elisabetista. Mutta sitten tämmöisiä käyttäjiä varten, mistä se ei pysty sitä vielä ennustamaan, ja siihen ei tarvitse välttämättä olla niinku sitä kirjautuna Googleen, että ihan pelkästään niinku omasta hakuhistoriasta ja sitten käyttäjähistoriastakin Google pääsee aika hyvin niinku jujulle siitä, mitä tämä käyttäjä mahdollisesti hakee. Mutta sitten jos on tämmöinen niinku tilanne, että käyttäjä hakee ehkä siitä aiheesta ekaa kertaa, niin kuin Googlen näkemyksen mukaan, että Googlellakaan ei ole tavallaan mitään niin kuin vihjeä siitä, että mitä se nyt sitten tuosta aiheesta enemmän hakee, eikä se täsmennä sitä siihen hakuun varsinaisesti, niin semmoisessa tilanteessa sitten Google monesti just lähtee rikastamaan sitä hakua, tai sen takia siellä on se rikastaminen taustalla, että Google on tavallaan niin kuin monta eri varianttia, vaihtoehtoa siihen, että mitä sä saattaisit hakea. Että se voi niin kuin yksittäisessä hakutuloksessa, jos siihen ei mene yhtään sen niin kuin syvemmälle, että mitä sä oot hakemassa siitä kyseisestä aihealueesta, niin Google voi sitten siellä perushakutuloksessaan tarjota niin kuin montaa eri rikastettua tapaa yrittää sitten vähän niin kuin noukkia sen, että mitä sä mahdollisesti hait. Ja sitten sä voit sieltä käyttäjänä sitten taas niin kuin valita sen sua eniten kiinnostavan asian. Et hyvä esimerkki on vaikka, voidaan just puhua niin kuin Googlen tämmöisistä tietopaneeleista tai rikasteista, kansainvälinen nimitys niille nyt on niin kuin, että Rich Snippet tai Feature Snippet. Ne on niin kuin tämmöisiä vähän niin kuin esikatseluita siitä, että mitä sieltä sivuilta mahdollisesti löytyy tai tämmöisiä niin kuin parhaimpia tuloksia siihen aiheeseen liittyen.
niin tämmöisistä pystyy sitten taas niin kuin käyttäjä, jos ei se ole täsmentänyt sitä hakua yhtään enempää, niin se pystyy sitten valitsemaan vähän niin kuin Googlen tarjoilemana sit mahdollisesti niitä tuloksia, mitä hän oli etsimässä. Et sinne voi tulla just rikasteita Googlen kuvahausta tai YouTuben videotuloksista. Sitten voi tulla Wikipediasta tai jostain muusta tämmöisestä auktoriteettilähteestä, niin tämmöistä lisätietoa siihen hakuun liittyen. Sitten voi löytyä ihan niin kuin Googlen karttahausta sitten taas yrityksiin liittyvää tietoutta ja kaikenlaisia tämmöisiä erilaisia niin kuin, laatikoita, mitkä esittelee jotain uutta näkökulmaa siihen aiheeseen, niin niitä sitten Google tuo aina enemmän tai vähemmän niin hakutuloksiin, riippuen vähän siitä, että mikä se aihealue sitten on. Et Google pyrkii kategorioimaan hakuja ja vastaamaan niihin mahdollisimman rikastetusti, mikäli se ei siitä hausta heti suoraan sitä arvaa, että mitä käyttäjä mahdollisesti hakee. Mistä nämä rikasteet niin kuin tulee, koska toihan on ollut hirveän kätevää. Siis aikaisemminkin meillä oli jo ne välilehdet siellä, että oli kuvahakuja, oli karttahakuja. Sitten sinne tuli jossain vaiheessa ne ostokset, mikä on tietenkin tosi kätevä, koska jos sä haet jotain aihealuetta, niin sähän saatat hakea, ajatella jotain leipomista, sä haet reseptiä tai sä haet sitten niitä konkreettisesti, että sä etit jotain muffinsikulhoa tai jotain, niin sä voit itse valita sieltä sen välilehden. Mutta nyt siinä on tullut just niin kuin sanoit, rikasteet, siinä on semmoisia pieniä laatikoita, missä on erilaisia, suoraan jos se Google niin kuin ehdottaa näitä, niin mistä se niin kuin hakee nämä? No, Googlella on siihen just moni eri tapoja, ja itse asiassa me ihan niin kuin käyttäjät kautta julkaisijat, että mekin voidaan auttaa Googlea totta kai sitten meidän omilla valinnoilla ja miten me niin kuin nettisivuja tehdään, rakennetaan. Et esimerkiksi toi oli hyvä, kun mainitsit tuon reseptit, niin reseptit on niin kuin sellainen, mitä me pystytään itse myöskin Googlelle kertomaan, että nyt on kyseessä resepti, ei pelkästään siinä sisällöllä luonnostaan, että kun kerrotaan, niin kuin, että mikä resepti on kyseessä, mutta me pystytään niin kuin, tämmöisillä jäsennellyillä tiedoilla esimerkiksi merkkaamaan sinne ihan lähdekoodiin, että nyt on kyseessä resepti ja kertoo vähän tarkemmin, että mitä se resepti pitää sisällään ja mitkä on ne tavallaan ne pääainesosat sille reseptille. Ja tämä on taas niin kuin yksi tapa nostaa sitten myöskin Googlen tutkaan paremmin, jos haluaisi vaikka nyt resepteillä suoriutua paremmin. Mutta sitten niitä niinku, oikeastaan datapisteitä on paljon enemmänkin. Et yksi, just minkä tuli mainittuukin, on Wikipedia. Et Wikipedia on yksi, mitä Google pitää yhtenä niinku, internetin suurimmista autoriteeteista. Et sieltä se pystyy helposti niinku, tekemään tämmöistä niinku, faktantarkistusta tai tosi paljon nojaa siihen. Tähän esimerkiksi sellainen knoppitieto, että LinkedIn on noussut testitulosten mukaan myöskin yhtenä tämmöisenä auktoriteettina ainakin yrityksiin liittyvissä hauissa, että jonkin verran Google saattaa esimerkiksi nojata LinkedIniin, jos se haluaa niin kuin faktatsekata jonkun, että joku hakee vaikka johonkin yritykseen liittyen jotain, niin se voi tuoda niin kuin LinkedInistä hakutuloksiin tietoa. Mutta sitten on oikeastaan ihan niin kuin, sisällön tuottaminen totta kai on tärkeässä roolissa, että miten me nettisivuilla tuotetaan sisältöä, että mitä enemmän me kerrotaan jostain aihealueesta, paljon niin kuin yksityiskohtaisemmin ja mistä joku, että jos meillä on vaikka joku yksi tärkeä iso pääaihealue, niin sitten mitä enemmän me avataan sitä vaikka meidän omalla nettisivuilla, niin sitten sieltä Google pystyy löytämään sitten taas myöskin tämmöisiä, niin kuin, että mitä ihmiset on kysynyt esimerkiksi lisäksi tästä ja voi ehdotella tämän tyyppisiä tuloksia siellä omissa hakutuloksissaan tai ehdotella, niin kuin johdatella käyttäjää sitten kohti tämän tyyppistä hakemista. Et niitä on niin monia tapoja. Ja sitten on just nämä, että se voi kuvahausta ottaa suoraan sinne omiin hakutuloksiin niitä rikasteita tai YouTube-videoista. Ja niitä on niin monenlaisia eri tapoja, mistä se sitten poimii. Voisiko se puhua datapisteistä, mistä poimii niitä tietoja. Tämä on nyt ihan knoppi, mutta mulle tuli siis mieleen, että tunnistaako Google kuvat kuvina vai pitääkö sun siis optimoida, pitääkö siinä kuvassa lukea jotain? Hakeeko se Google tekstiä vai ymmärtääkö se kuvaa? No, Google on itse asiassa paljon fiksumpi kuvien tulkitsemisessakin, mitä se oli aikaisemmin, mutta sitä kyllä ehdottomasti kannattaa tehostaa, että kuvia pystyy edelleen optimoimaan ja kannattaakin optimoida, että sinne pystyy niinku ihan kuvan nimeämällä, sitten sinne pystyy niinku lisäämään tämmöistä vaihtoehtoista tekstiä, samaten se sivu, missä se kuva esiintyy, niin se voi kertoa myöskin siitä kuvasta aika paljon Googlelle, että mistä se kyseinen sivu kertoo, niin todennäköisesti auttaa Googlea sit löytämään sen kuvan paremmin. Mutta sitä kuvaa pystyy kyllä ihan tekstillä optimoimaan, mutta se on aika jännä kans tämmöinen knoppitietona vaan, että Google on myöskin kuvien lukemisessa huomattavasti parempi, että se pystyy paremmin niin kuin tekoälyn avulla jo ehkä ymmärtää, että mitä Googlissa kuvissa niin kuin tapahtuu ilman sitä tekstikerrontaa. Että tämä on itse asiassa hauska, että kaikki, ketkä muistaa tämmöisiä CAPTCHA
tunnistetietoja, eli jos täytät jonkun lomakkeen nettisivuilla, niin siihen saattaa tulla tämä Googlen CAPTCHA-kysely, eli se haluaa varmistaa, että saat ihminen, joka täyttää sitä lomaketta, eikä robotti. Eli siinä voi olla vaikka kuvia, että tunnistat tästä kuvasta kaikki polkupyörät ja merkkaan ne. Niin tämä on itse asiassa ollut myöskin tekoälyopettelua, ei pelkästään sitä, että halutaan ottaa kaikki bottikahlaajat pois ja pelkästään päästään niin kuin ihmiset lomakkeessa pidemmälle, mutta tässä on myöskin toinen näkökulma ollut se, että nämä isot teknologiajätit on käyttänyt tätä myöskin niin kuin tuohon kuvien tekoälypuoleen, eli he opettavat siinä samalla niin kuin tekoälyä tunnistamaan tiettyjä objekteja kuvista. Eli kohta se ei enää auta, että sä klikkailet siellä, koska tekoäly pystyy tekemään sen samalla tavalla vai? Niin, tai ainakin sitä voisit käyttää niin kuin muissa palveluissa tätä, että jos näitä CAPTCHA-kyselyitä, kaikkihan me muistetaan näitä, että miten ärsyttäviä ne on, kun sä klikkaat, että osaa niin kuin valita sitä oikeat kuvaa, missä sen niin kuin lomakkeen mielestä oli vaikka se polkupyörä, niin siinä on ollut myöskin taustalla se, että ollaan opetettu heidän myöskin Googlen tekoälykoneita siinä, että miten ne tunnistaisi paremmin, että mikä elementti näyttää miltäkin. Musta tuntuu, kun se Google olisi käynyt, että hän on niin kuin kasvanut tässä aikuiseksi. Että kyllä. Jos on yliopistossa tai kohta se on joku siis professori, koska se niin kuin koko aika kehittyy. Saat nähdä, mihin tässä vielä mennään. Niinpä. Mitä tämä kaikki tarkoittaa niin kuin yrityksille? Tämä kuulostaa mun mielestä, tai sitä kuulostaa siltä, että jotain pystyy itsekin tekemään, mutta siis tämä kuulostaa myöskin tosi vaikealta. Eli niin kuin tiedät sä, että millä sä pääset sinne niin hakutuloksiin, jos se Google tekee noita päätöksiä vähän niin kuin sun puolesta? Mm. No joo, toi on oikeastaan se, missä sitten vähän niin kuin tulee ne haasteetkin helposti eteen, että monesti joutuu esimerkiksi tukeutumaan johonkin ammattilaiseen tai jonkun ekspertin tietotaitoihin, että jos ei ihan itse osaa niin kuin lähteä sitä työtä aloittaa mistään, tai tavallaan niin kuin tietää ehkä se lähtökohda, että meidän pitäisi niin kuin näkyä näillä ja näillä hakufraaseilla, mutta ei me tiedetä, miten siihen niin kuin lähdetään. Sitten jos esimerkiksi haluaa, tavallaan, että jos aloittaa ihan nollista, että sulla ei ole niin oikein mitään käsitystä siitä, että mikä voisi olla niin semmoinen, mitä sun asiakkaat hakee, mikä olisi niin kuin sun kannalta kannattavaa niin kuin valita siihen SEO-strategian keskiöön, niin yksi hyvä tapa on aloittaa esimerkiksi se, että Google antaa niin kuin viitteitä, ylipäätään siis tutkimalla Google-hakutuloksia, niin siinäkin pääsee jo aika pitkälle, että pystyy itsekin jo muodostamaan jonkinlaista käsitystä, että minkälaisia tuloksia Google palauttaa aina tietyillä hauilla, että mitä se haluaa tarjoilla, niin kuin, että mitä tuloksia painottaa per haku. Tästä aiheesta pystyy niin kuin myöskin tekee ehkä semmoista niin kuin omaa tutkimustyötä tai niin kuin mistä voi aloittaa, missä Google jo tavallaan niin kuin auttaa käyttäjää, niin on esimerkiksi Googlen kuvahaku tällä hetkellä. Mä voisin näyttää tuosta omalta näytöltä. Mulla on siinä valmiina jo. Tuntuu, että se havainnollistaa tätä ehkä vähän helpommin kuin se, että mä selitän, että siellä on niitä jotain nappuloita. Kyllä. Tässä on niin kuin hyvä, mä valitsin tämmöisen ehkä helpontavan demota tätä. Harry Potter on siinä mielessä hauska tai helppo tapa demota tätä, että se on tosi niin kuin, se on monisäikeinen. Se on niin kuin tämmöinen, puhutaan entiteeteistä, entity-sanasta se tulee. Voisiko se nyt sitten olla kokonaisuus se jos se lähtee suomentaan. Eli puhutaan kokonaisuuksista. Ja Harry Potterhan on nyt niin kuin hyvä kokonaisuus. Eli tästä nähdään, tämä on nyt tämä perus Googlen hakutulos, niin nähdään niin kuin täälläkin on jo näitä rikasteita. Tämä ei näytä enää sieltä staattiselta, mikä se oli joskus monta vuotta takaperin, että tässä oli vain pelkkiä näitä hakutuloksia sinisellä tekstillä listattuna. Sen sijaan tänne on tullut niin kuin just Wikipediasta löytyy kategoriaa, että mihin tämä Harry Potter kuuluu ja tämmöistä listausta siitä, että ketä on tehnyt sen ja jne. Tänne tulee myös listaukset, mitä kirjoja siihen kuuluu siihen sarjaan. Sitten se on nostanut tänne just näitä videohakutuloksia, että se kuvittelee, että ehkä Harry Potter on aiheena sellainen, että tästä voisi olla kiva katsoa joku videokin kävijän. Että nämä perustuvat aina niin kuin jonkinlaisiin arvioihin siitä, että miten Google arvelee, että käyttäjällä saattaisi olla siellä motiivin taustalla, kun se hakee Harry Potteria. Esimerkiksi tämä Wikipedia tulee just sen takia, tai tässä voi esimerkiksi olla niitä LinkedIn-nostojakin, jos se haku liittyy yrityksiin vahvasti, mutta miksi Wikipedia tulee tänne monesti, niin on sen takia, että jos tämä haku on, ei mene vielä kauhean syvälle siihen aiheeseen, mutta se on todella niin kuin tämmöinen tunnettu käsite, joko niin kuin tosi iso firma, tyyliin Microsoft, Apple,
Esimerkiksi Fonectakin Suomen markkinalla on sen verran iso, että meille tulee Wikipedia tähän tietopaneeliin, niin silloin se nojautuu, kun se käsite on riittävän iso, niin se nojautuu Wikipediaan nimenomaan siinä, koska se kuvittelee, että sieltä se saa siihen sen isoimman faktatiedon ja se palvelee sitä hakijaa kaikista eniten, jos se ei lähde niin kuin yhtään täsmentää tähän, että mitä se Harry Potterista haluaa tietää. Ja niinhän se palveleekin, koska monesti sä teet jonkun haun, niin sit sä löydät sen, vaikka jos sä nyt oot unohtanut, kuka kirjoitti Harry Potterin, niin sä näet sen tosta, jaa, J.K. Rowling. Eikä sun tarvii enää klikkailla, kun ennen vanhaahan sun piti hakea sieltä joku haku, mistä sä, tai tulos, mistä sä ajattelet, että okei, täältä se varmaan löytyy, sit sä klikkaat sinne, sit sä scrollaat, niin nythän sä näet sen tosta suoraan. Kyllä, kyllä, että pyrkii niin kuin vastaa tai ennakoimaan mahdollisesti siihen, että mitä saat hakemassa tietoa ja vastaa siihen. Ja esimerkkinä sitten taas, että jos me haettaisiin nyt jotain pienempää käsitettä, vaikka nyt sitten niin kuin paikallinen firma, mistä ei löydy sitä Wikipedia-artikkeliä, että se ei ole läpäissyt sitä tutkaa, että sit ei ole voinut sitä Wikipedia-artikkeliä vaikka tehdä, että se ei ole riittävän iso käsite, niin silloin se palauttaa tähän sitten taas näitä paikallisia yrityshakemistoja, esimerkiksi Google My Business-tilin kautta tulevaa karttahakuun perustuvaa niin kuin yritystietoa, että siellä on aina sitten joku sääntö siihen, että miksi se palauttaa aina tietyillä hauilla tiettyjä rikasteita tänne. Ja sehän liittyy myös hakukäyttäytymiseen, tai sehän liittyy mitä suurimmassa määrin, eikö, niin hakukäyttäytymiseen, koska paikallisista yrityksistä tosi usein haetaan sitä, että missä se on ja koska se on auki, eikö niin? Kyllä. Kyllä. Ja tässä tullaan nyt siis siihen, sori mä nyt vähän vaellaan tässä, mutta et siihen, että minkä takia yritysten pitäisi huolehtia näistä tiedoista. Että se mitä sanoit LinkedInistä, niin eikö LinkedIn-tulokset tuu tuohon sen takia, koska se on kanavana niin luotettava. Eli siellä on tosi vähän mitään valesisältöä, feikkitilejä ja niin päin pois. Eli siellä on semmoista asiallista yrityssisältöä, jolloin Google katsoo, että tämä on luotettava. Vähän niin kuin Wikipedia, koska Wikipedia nyt kuitenkin pääsääntöisesti on luotettava. Kyllä. Joo, nimenomaan perustuu siihen, että se on ruvennut luottaa siihen, että LinkedIn on yksi tämmöinen mahdollinen niin kuin, faktantarkistaja, että sieltä voi lähteä faktaa tarkistamaan. Ja toki tässä nyt voi nostaa, monethan aina naureskelee Wikipedialle, että onko se mukaan oikeasti sit se paras niin kuin, lähdeviittaus, mutta toisaalta on se internetissä tällä hetkellä se paras, että Wikipediassa on kuitenkin kaikista eniten niin kuin, sitä auktoriteettia, että sieltä löytyy niitä modaajia niin paljon, että yleensä jos tämmöisellä niin kuin isolla käsitteellä siellä on jotain väärää tietoa, niin kyllä se aika nopeasti Wikipediassa sitten korjataan tai pyritään korjaamaan, niin sen takia Google uskaltaa sitten taas luottaa siihen tavallaan yhtenä tämmöisenä faktalähteenä. Ja samalla tavalla sitten taas, jos sä oot yritys, niin sitten ne Google My Business-tiedothan on ihan siis ehdottoman tärkeitä, että ne on oikein ja ajantasaiset aina, koska nehän nousee tuohon nimenomaan. Niinpä, just näin. Ja se oikeastaan sitten vielä, jos haluaa tähän vielä nostaa yhden eriävän esimerkin, mulla itse asiassa tuossa on auki, tuotelähtöinen haku, no se ei nyt antanut siitä, mulla oli sukset, mutta jos me pistetään tähän hakuun vaikka Powerin luistimet, niin tulisiko se, niin sitten päästään taas tähän niin kuin tuotelähtöiseen, eli sitten päästään sinne shopping-maailmaan ja mistä se pyrkii poimaan. Tässä ne tulee toki maksetun mainonnan kautta, mutta taas tämä rikastui sen perusteella, että mikä se meidän haku oli. Ja nyt Google tunnistaa, että tämä on tuotelähtöinen haku ja se lähtee tarjoilemaan sitten taas siihen liittyvää, eli Wikipediat voidaan unohtaa ja mennään suoraan sinne niin kuin tuotetarjoamaan, niin tässä on niin kuin hyviä esimerkkejä siitä, että miten toi käytännössä toteutuu toi hakutulosten muokkaaminen. Joo, ja eilen kun me testailtiin tätä, kun me valmistauduttiin tämän podcastiin, niin mä tein tuon Harry Potter-haun, niin mulle tuli siis noita tällaisia pieniä neliöitä tuohon, niin siinähän oli hirveän iso kirjo siitä, että olikohan se siellä kuvahaun puolella, mutta kuitenkin just se, että haluanko mä ostaa jotain, haluanko mä tehdä jonkun taustakuvan, haluanko mä lukea Daniel Radcliffeistä, haluanko mä, siis että tiedätkö, siinä oli monta sellaista jo osa-alue, niin kuin aihealuetta, johon mä voin lähteä syöksyä. Mä niin kuin oletan, että niistä olisi tullut sitten niin kuin siihen liittyen sitä sisältöä. Eli sieltä sun ei tarvii enää välttämättä itse tasmentaa sitä hakua, eikö niin, koska se Google, niin kuin, sehän osaa jo analysoida, mistä mä puhun hänestä koko ajan hänenä, no tälle ei nyt voida, mitä mulla on näköjään tosi henkilökohtainen suhde Googleen, mutta se niin kun, tietää, mitä yleensä sieltä haetaan, että se on sitten vasta, kun sä haluat jotain tosi spesifiä, niin sittenhän sun täytyy ruveta tekemään duunia sen eteen, että sä löydät sen jonkun yksityiskohdan, mutta nämä yleisimmät tiedot, niin sehän osaa jo tarjota niitä. Kyllä. Ja oikeastaan tuosta voidaan just aasinsiltana mennä siihen, mihin alun perin oli tarkoitus mennäkin, eli demo tuota kuvahakua. Ja tuossa tuli hyvä esimerkki siitä, että miten todennäköisesti Google personoi tuossa kohtaa jo eri tavalla Harry Potteriin liittyviä hakuja sulle, kuin mitä se sitten taas personoi mulle. Eli todennäköisesti sä oot saanut, eikös näin voida kuvitella, että sä haet enemmän Harry Potterista kuin minä. On niin paljon läheisempi suhde Harry Potteriseen, että ei ole mitään rajaa. Joo, kyllä. Niin,
Google on saanut tästä jo vihiä ja se ehkä tarjoilee sitä kautta, ainakin näin me itse todettiin, kun tätä testattiin, että se tarjoilee sulle vähän erinäköistä ehdotelmaa kuin sitten taas esimerkiksi meikäläiselle, joka ehkä niin kuin Harry Potter-hakijana sitten taas vähän niin kuin märkäkorva, eli en ole niin paljon tehnyt sitä hakupuolta, muuta kuin ehkä just tähän SEO-demoomiseen, tämä on just loistava esimerkki. Mut ja tosiaan, miksi sä demoot nyt nimenomaan tätä kuvahakua? Joo, eli tämä kuvahakuhan oli se mihin nyt aluperin päädyttiin siitä, että miten niin kuin yrittäjä voisi lähteä ehkä tutkimaan sitä niin kuin omaa tilannettaan. Niin, kuvahaku on nykyään hyvä paikka tehdä se aloite, jos ei muuta keksi. Et jos ei sulla ole niitä Google Ads-raportteja esimerkiksi, hakusanaraportithan on hyviä, mainioit paikkoja niin kuin nähdä, että mitkä hakusanat mahdollisesti trendaa ja on niin kuin tärkeitä just sille omalle yritykselle. Et jos ei ole tämmöisiä mitään, niin kuin, että mistä aloittaa, niin tämä on mun mielestä aika yksinkertainen ja käytännönläheinen tapa lähteä aloittamaan. Eli googlettaa vaikka sinne niin kuin Harry Potterin tilalle, pistää sen oman yrityksen nime, ja sitten kun sen haun on tehnyt, nimenomaan täällä kuvahaussa, niin Google alkaa tänne tuomaan nyt niitä kokonaisuuksia, eli niitä entiteettejä tai niitä kokonaisuuksia, mitkä sitten taas tähän Harry Potter-kokonaisuuteen liittyy. Mm. Ja tästä me saadaan aika hyvää kuvaa siitä, että no miten Google tällä hetkellä nyt Harry Potterin niin kuin käsittää, mitä kaikkea muuta tähän kokonaisuuteen kuuluu. Että sinne voi tulla niin kuin siihen sarjaan kuuluvia kirjoja tai leffoja. Sitten voi tulla ihan yksittäisiä niin kuin, tuotteita, voi olla niin kuin hahmotietoutta, just niin kuin tuotelähtöisyyttä taas, taikasauvaa julistetta, että mitä ehkä mahdollisesti haetaan verkkokaupasta. Mutta sit myöskin tulee näitä, niin kun, osien nimiä, just kirjaosien, ilmeisesti Puoliveden prinssi, eikö ole yksi niin kun, kirja kautta elokuva. Ja sitten se tietää, että se on elokuvasarja. Se niin kun tietää, mitä kaikkea Harry Potteriin kuuluu. Ja näitä tietty klikkaamalla sitten taas pääsisi syvemmälle. Että jos me klikkaisin vaikka hahmoon, niin todennäköisesti se alkaisi listaamaan tuohon sitten taas niin kun Harry Potter hahmoja ja tietäisi todennäköisesti niistä näyttelijöistäkin jotain enemmän. Eli tästä päästään niin kuin siihen, että miten Googlella on ihan niin kuin valtava tietokartta, tämmöinen knowledge graph sanasta se tulee, ja ne on niin kuin sit kytköksissä toisiinsa, että se pystyy ihan hyvin, vaikka jos hakisin jotain tiettyä näyttelijää, vaikka Harrison Fordia haen, niin sitten se pystyy tuohon lähteä listaamaan, että no missä kaikissa leffoissa se Harrison Ford on mahdollisesti esiintynyt, ja pystyy ehkä linkittämään myös muita näyttelijöitä, ketkä on näytellyt Harrison Fordin kanssa jossain samassa leffassa. Et tästä se lähtee aika hyvin. Ja tässä just se, että jos sulla on vaikka tietyn toimialan yritys, niin kirjoitat sen tänne kuvahakuun ja katsot, että alkaako tänne tulee yhtään niin kuin sen tyyppisiä hakusanoja, joilla sun firman pitäisi löytyä. Ja mikäli ei tule yhtään semmoisia sanoja, niin siinä on mun mielestä niin kuin malliesimerkki siitä, että jotain tarvii lähteä tekemään sen niin kuin Googlen käsityksen muuttamiseksi. Eli on niin kuin selkeä merkki siitä, että sun yrityksestä ei löydy riittävästi niin kuin tietoa just niillä sanoilla, millä sillä ehkä pitäisi löytyä. Mutta suosittelisit sä siis, että se yritys tekisi sen haun myös täällä kuvahaun puolella. Mitäs jos ajatellaan, että on yritys, Suomessa on tosi paljon sellaisia yrityksiä, joilla on joko, niillä on tosi huonot kotisivut tai ne on aika vanhat kotisivut, koska sitä ei aina tule ajatelleeksi, että niitä pitäisi niin kuin jatkuvasti päivittää. Ja siellä ei välttämättä ole kuvia tai ne ei ole optimoitu ne kuvat, niin tuleeko ne hakutulokset silti täällä kuvahaun puolella? Joo, koska periaatteessa nämä ei välttämättä liity pelkästään kuvahakuun, nämä kokonaisuudet, mitä se tässä esittää. Eli käytännössä tänne voi nousta erilaisia sisältöjä netistä, ei pelkästään niin kuin muilta sivuilta, mutta myöskin niin kuin sieltä firman omilta nettisivuilta. Eli jos mulla olisi nyt vaikka ikkunaremontteja tekevä firma, ja mä olisin siellä niin kuin tehnyt jotakuinkin niin kuin SEO-mielessä asioita oikein, tai sisältömielessä oikein siellä omilla sivuillaan, niin todennäköisesti Googlen pitäisi siinä kohtaa, kun mä kirjoittaisin sillä mun yrityksen nimellä, niin lähteä myöskin tarjoamaan tähän jotain niin kuin ikkunaremontteihin tai ylipäätään ikkunoihin liittyvää tietoutta, mikäli multa sieltä sivuilta sitä löytyisi. Tai toinen vaihtoehto on se, että sitten löytyy jostain muualta internetin syövereistä tietoutta siitä, että mun firma tekee niitä ikkunaremontteja. Mutta kuitenkin tämä on niin kuin hyvä tapa aloittaa se, että saada jonkinlainen nopea näkemys siitä, että miten Google mahdollisesti näkee sen oman firman kokonaisuutena. Mikäli jos sillä oman firman nimellä ei tulekaan, nyt sanotaan, että sulla on se ikkunafirma, mutta sieltä ei tule niitä ikkunatuloksia vaikka, niin sittenhän sehän on semmoinen kello, eikö niin, hälytyskello soi, että nyt jotain tarvii tehdä, koska mun yritys ei löydy niillä oikeilla hakusanoilla. Kyllä, joo, se on ehdottomasti, että jos sinne tulee vaan niin kuin jotain
esimerkiksi yleisiä tämmöisiä kokonaisuuksia, mitä se saattaa sinne poimia, on esimerkiksi just yrityksen edustajat, esimerkiksi toimitusjohtajaa tai omistajaa, perustajaa, tämmöisiä niin kuin henkilöitä se helposti voi poimia tänne, mikä on totta kai ihan ok ja ihan niin kuin normaali, loogista, että niitä tuleekin sinne. Mutta jos se tulee pelkästään tämmöisiä, että ei liity niin kuin mitenkään siihen niin kuin firman toimialaan tai tuotteisiin, se mitä Google lähtee tänne ehdottelemaan, niin mun mielestä se olisi ehkä semmoinen aika vahva liputuksen paikka siitä, että jotain tarvii tehdä myöskin sille oman nettisivuston sisällölle ja myöskin niin kuin oman voisiko sanoa ekosysteemin parantamiselle, eli lähtee ihan sinne Google My Business-maailmaan ja erilaisiin hakemistopalveluihin ja tavallaan kääntää kaikki ne kivet ja varmistaa. Sosiaalinen media, just mitä sanoit LinkedInistä, että tämähän ei ole mikään siis pelkästään niin kuin yrityksen nettisivuasia todellakaan, vaan tämä on iso kokonaisuus, kun se Googlehan nyt sitten kahlaa niitä tietoja joka paikasta. Kyllä, just näin. Toi on mun mielestä, niin kuin, että ja tästä ehkä päästään just siihen, mitä alussa sanoin, että miten tämä homma on niin kuin mennyt myöskin monimutkaisemmaksi tai tavallaan monisyisempi tai niin kuin, suurempi määrä asioita vaikuttaa siihen. Edelleen totta kai niin kuin nettisivujen sisältö ja se, miten nettisivut on rakennettu, niin se on edelleen niin kuin todella isossa roolissa sen suhteen, että tuleeko sitä niin kuin hyvää organista näkyvyyttä, mutta sen lisäksi siihen vaikuttaa siihen myöskin moni muu seikka, että miten se oma yritys näkee sitten, näkyy tällä hetkellä niin kuin erilaisissa kanavissa. Just näin. Sulla oli joku toinen esimerkki, joka liittyy tähän niin kuin ajankohtaisuuteen. Joo. Tämä oli oikeastaan mun mielestä, pistetään sitä vielä haetaan uusiksi, koska mulla on tuossa tuommoinen lisäosa näky. No niin, nyt sitten tuli sen näköinen näkymä, kun sen kuuluu olla, eli niin sanottu puhdas Google-näkymä. Teillä on SEO, janttereilla on kaiken maailman välineet. Kyllä. Käytös, mitä meillä tavallisilla kuolevaisille ei ole. Joo, työkaluja löytyy, mitkä vääristää sit näkymää helposti, jos ei niitä osaa kytkeä pois päältä. korona on ehkä semmoinen, niin tämä on oikeastaan niin kuin nyt sit oikein niin kuin ääripää malli esimerkki siitä, että no mitä ne Google-rikasteet voi niin kuin tänä päivänä olla. Ja just siinä painotuksella ajankohtaisuus ja taas oikeastaan se, että Googlella on nyt jonkinlainen niin kuin, arvelus siitä, että mitä ihminen mahdollisesti haluaa tietää, kun se hakee tietyllä hakulausekkeella. Ja tässä tapauksessa se olisi nyt sitten tämä ajankohtainen korona. Ja nyt kun, jos hakee koronalla, jos tekee vaikka COVID-19 haulla, niin se todennäköisesti pistää tätä vähän niin kuin kansainvälisemmäksi tätä näkymää, vaikka olisikin suomenkielisessä Googlessa. Mutta sitten kun hakee ihan korona tälleen härmäläisittäin, niin edelleen näkymä on aika samanlainen, mutta painotuksena sitten suomalaiset lähteet. Ja kuten näkyy, niin tämähän ei niin kuin näytä nyt, kun tästä lähtee scrollaa alaspäin, niin tämä ei niin kuin näytä yhtään perinteiseltä hakutulokselta tai hakutuloslistaukselta. Eli tässä sitten taas Google pyrkii painottaa nimenomaan tuota ajankohtaisuutta, että se lähtee siitä oletuksesta, että kun ihminen hakee jotain koronasta, niin se haluaa nimenomaan tietää ajankohtaisia asioita reaaliajassa. Ja sen takia tänne tulee niin kuin ajankohtaisia uutisia, niin kuin näkyy. Täällä on jopa 13 minuuttia sitten päivitetty Iltalehden uutinen hallituksen kokoontumisesta. Sitten tänne tulee tilastotietoa ihan niin päiväkohtaista muutosta. Ja tää se kertoo ihan lähteet, että mistä näitä nappaa. Aina Google ei välttämättä ole hyvä kertoa näitä, että mistä tämä nyt tulee tämä tieto, mutta melko hyvin näihin rikasteisiin Google osaa jo kertoa, että mistä se on tämän tiedon napannut. Sitten tänne tulee vielä tämmöinen parhaat tulokset. Orgaaninen nosto, eli maksuttomat hakutulokset, niin se ajattelee, että thl.fi on todennäköisesti yksi niin kuin tärkeä lähde. Se itse asiassa kertoo kahtaa eri lähdettä thl.fistä, eli tämä on niin kuin täysin tuohon hakuun personoitu tämä, että näyttää ihan erilaiselta sitten taas kuin muut hakulausekkeet tai muihin aihealueisiin liittyvät haut. Että täällä on todella paljon, tänne tulee terveystietoa, sitten tänne tulee just tämmöisiä rokotteisiin liittyvää niin kuin FAQ:ta, eli usein kysyttyjä kysymyksiä, niihin nopeita vastauksia, tai sitten suoraan niin kuin oikotie tähän, eli pystyy menemään vaikka Pfizerin rokotteeseen, tekee siitä uuden haun. Sitten täällä tulee somenostoi Twitteristä, näihin aika harvoin törmää, mutta taas kerran tämä on tämmöinen Googlen olettamus, että Twitteristä tulee silloin, kun lähteet on oikein, eli THL, Fimea, niin siellä on niin kuin lähdekritiikki oikein, se tieto on oikeellista, niin se
ajattelee, että myöskin somessa jaetaan ajankohtaista tietoa mahdollisimman reaaliajassa. Ja sitten että tulee näitä perinteisiä, pitää olla tosi iso auktoriteetti, että pääsee tämän tyyppisellä haulla tänne ensimmäisellä hakutulossivulla. Ja sitten vielä lopussa tulee edelleen tämmöisiä ehdotuksia siitä, mikä muu aiheeseen liittyvä voisi kiinnostaa, esimerkiksi Espanjan tauti tai muut tämmöiset epidemiat, mitä maailmalla on ollut. Tämä korona on niin kuin malliesimerkki siitä, että miten tämä Google-haku, niin se pyrkii ehdottelemaan ja arvaamaan ja mukautumaan siihen, mitä käyttäjä mahdollisesti haluaisi nähdä. Eli tässä tulee nyt tosi konkreettisesti esiin se search intent, että kun sä haet Pottisen Harria, niin sulla on ihan eri motiivit, ja se Google ymmärtää sen, sä haet tietoa, sä haet ehkä just haluat ostaa jonkun taikasauvan tai jonkun Pottis-Legon, mutta sitten kun sä haet koronasta, niin sä haluat konkreettista tietoa, sä haluat uutisia, sä haluat viranomaislähteitä, eikö niin, eikä siellä tule vaan mikään niin kuin, jonkun yrityksen joku sivu, jos kerrotaan jotain hömppää. Tai siis okei, yritysten sivulla ehkä nyt ei kerrota hömppää, mutta et siis tiedätkö, että se asia on hyvin paljon niin kuin vakavampi ja uutissivustottu nousee esiin ja näin päin pois. Kyllä, kyllä. Että tämä on, niin kuin, tämä on oikeastaan se, nämä on hyviä esimerkkejä just siitä, että millä tavoin se Google on muuttunut ja miten se oikeastaan näkyy käytännössä. Että ei voi enää lähteä sillä oletuksella, että pystyisi välttämättä jollain tietyllä hakulausekkeella tulemaan tuonne kärkikahinoihin ihan vaan sen takia, että haluaa tulla. Et siinä pitää olla, niin kuin, pitää olla tavallaan jollain tasolla Googlelle tämmöinen mieltymys, eli preferenssi Googlelle, se oma sivusto, minkä haluaa nouseva. Ja sitten totta kai sen eteen pitää tehdä töitä paljon, että pitää osata sit just oikeista naruista niin sanotusti vetää, jotta päästäisiin mahdollisesti sitten tietyillä hakulausekkeilla sinne kohti kärkeä. Että siellä on niin kuin monta eri tapaa, miten sinne voi päästä, ja sitten joskus täytyy vaan todeta, että ei ole ehkä meidän niin kuin SEO-strategian mukaista lähteä tavoittelemaan jotain tiettyä hakua. Se tekee tästä niin kuin paljon sitten kompleksisempaa tästä SEO-työstäkin nykypäivänä. Joo, ja tuo just, että kun tuossahan on, siis Googlen näkökulmasta käyttäjillähän on aika paljon niin kuin tekemistä asian kanssa, eli Wikipediaa pidetään luotettavana, koska se nyt yleisesti on luotettava, ja se on tavallaan niin kuin neutraali niin kuin tiedon lähde. Ja sitten jos sulla on nyt vaikka sivu, että ihmiset paljon käy siellä, niin silloinhan se Google ymmärtää, että tämä on relevantti tähän tiedätkö, aiheeseen liittyen. Mutta jos sä sit itse lähdet tekemään sun verkkosivua ja kukaan ei löydä sitä, ja se on ainoa paikka, missä sun yrityksestä vaikka on tietoa, niin sehän ei enää riitä. Vaan että sun täytyy, siis ihmisten pitää käydä siellä, ihmisten pitää niinku tavallaan validoida se sisältö, ja sitten sun pitää olla niinku mahdollisimman monessa kanavassa, jotta se Google niinku ymmärtää, että ahaa, että tämä yritys tai tämä aihepiiri on nyt niinku validi, koska se sama aiheisto löytyy täältä, täältä ja täältä, eikö niin? Kyllä, kyllä. Mä voisin vielä tähän nopeasti testata tuon reseptin, näyttää senkin. Eli se on hyvä konkreettinen esimerkki taas siitä, miten Google muovautuu. Eli nyt taas, vaikka täällä on rikastetta, niin reseptit on, Google tunnistaa, että kun mä hain tonnikalapastaa, niin se on resepti. Ja sen ei tarvitse tänne lähteä niin kuin kauheasti sivuille kertoa mitään tietopaneeleita. Sen sijaan se esittelee sen mielestä parhaimmat reseptit. Tämä on aika yksinkertainen, niin kuin aika lähellä sitä vanhaa maailmaa, missä aikoinaan oltiinkin. Että ei ole sinänsä rikastettu muuta kuin tällä, että tässä nyt sitten Google tarjoaa taas tuohon kärkeen tämmöisen, niin kuin, tätä kutsutaan niin sanotusti nollapaikaksi. Eli jos tässä nyt K-ruuan tulos on orgaanisesti se numero 1, tälleen perinteisessä mielessä, niin jos pääsee tähän nollapaikalle, eli tämäkin on semmoinen, että Google ei aina välttämättä tätä tarjoa, mutta resepteissä se kokee, että tämä on nyt se paras tämä K-ruuan tonnikalapasta, että siitä on hyvä antaa tämmöinen niin kuin, pieni maistiainen, että mitä se mahdollisesti on, ja auttaa siinä mielessä kävijää ehkä klikkaamaan siihen vieläkin niin kuin aggressiivisemmin, niin tässä on hyvä esimerkki siitä, että se pystyy tällä nollapaikkatuloksella taas kertoa tämmöisellä rikasteella, että okei, K-ruuat löytyy tällainen resepti, se voisi mahdollisesti sua kiinnostaa. Ja sitten kun katsotaan näitä muita hakutuloksia, myöskin tätä K-ruuan, tätä ensimmäistä hakutulosta tuon nollapaikan lisäksi, niin täällä tulee sitten näitä muita tapoja, mitä esimerkiksi just me sivuston ylläpitäjät ja sisällöntuottajat voidaan vastata siihen Googlen hakuun muullakin kuin pelkästään sillä hyvällä reseptisisällöllä, niin tänne on voinut tuoda sitten taas jäsennellyillä tiedoilla muun muassa kuvaa tästä reseptistä, mikä mahdollisesti houkuttelee klikkaa. Sitten tänne saa arviot, eli mikäli käyttäjät ovat arvioineet sitä reseptiä, että miten hyvä se on, niin ne kannattaa ehdottomasti tuoda. Ja arvosteluiden määrät.
sitten ne pystyy ihan kestonkin tuomaan, kuinka kauan kestää tehdä se ruoka. Ja mikä parasta, niin jotkut jopa pystyy kaloritkin tuomaan sillä jäsennellyllä tiedolla. Tästä meikäläinenkin voi kotisena todeta, että okei, mä en ehkä tätä ota, jos kalorimäärä on iso ja mä oon ihan tarpeeksi syönyt kaloreita tällä viikolla. Tai sitten just se, että mä haluan nyt nimenomaan ahmia niitä kaloreita, että toi kuulostaa herkulliselta pastalta, niin sitten mä voin ehkä klikata tähän, että se voi toimia ihan kuin päin vaan. Mutta kuitenkin hyvä esimerkki siitä, että miten jäsennellyillä tiedoilla, tämä on siis sellaista tietoa, mikä merkataan sinne lähdekoodiin, että se ei välttämättä sinänsä artikkelissa näy, että se poimii, mikäli siitä artikkelista löytyy nämä tunnuskohdat, niin se poimii ne myöskin tähän hakutulokseen. Ja toki ne voi näkyä siinä itse artikkelissakin, riippuen vähän miten se on tehty sitten millä julkaisujärjestelmällä ja näin poispäin. Mutta tämä on niin hyvä esimerkki siitä, että miten monin eri tavoin voi vastata tähän Googlen haluun tarjota asiakkaille parempaa niin kävijäkokemusta. Ja tuossa oli nyt mun mielestä just yksi avainasia, eli Google haluaa tarjota parempaa kokemusta niille asiakkaille. Että tässähän mehän ei nyt haeta, siis okei, mä ymmärrän, että te SEO-jantterit haette sitä näkyvyyttä siellä Googlessa, mutta siis tässähän on se käyttäjä nimenomaan fokuksessa. Koska käyttäjinä me halutaan tietää, että muut on tykännyt tästä pastasta, me halutaan tietää ne kalorit just sen, että onko tämä nyt, okei, siinä on hirveästi kaloreita, no senhän on pakko olla hyvää. Ja niin kuin näin, että nehän on nimenomaan se käyttäjälle tosi tärkeitä tietoja, eikä pelkästään Googlelle. Eli se, että jos sä tuotat sellaista tietoa, mikä hyödyttää Googlea, Google tykkää siitä, niin sehän yleensä on tietoa, mitä myöskin me käyttäjät tarvitaan, jolloin sä nimenomaan sä palvelet sun omia asiakkaita. Kyllä. Sä oot kaksi kertaa sanonut siis ihan superpelottavan sanan lähdekoodi. Niin onko tämä nyt siis sellainen asia, että ainoastaan joku siis sertifioitu SEO-jantteri voi mennä lähdekoodin sählään vai mitä se niinku tarkoittaa? Jos mä oon nyt yrittäjä ja mä haluaisin saada noita arvosteluja tai jotain näkyviä Google Haussa, niin mitä se tarkoittaisi mulle? No käytännössä siihen ei sinänsä tarvi mitään, niin kun, onhan se totta kai on ehdottoman tärkeää tietää, että mitä tekee. Mutta jos lähtee siitä, että periaatteessa esimerkiksi sivuston ylläpitäjä, eli se, keneltä yrittäjä on esimerkiksi ne sivut hommannut, oli se sitten niin kuin kotisivupalvelun tarjoaja tai mahdollisesti joku tuttu, sitäkin on kuullut, että siellä saattaa olla joku veljenpoika tai veljentyttö tekemässä niitä sivustoja, niin käytännössä heillä pitäisi myöskin olla valmiudet, tai ainakin tai nimenomaan valmiudet, mutta myöskin mielellään olisi hyvä, että olisi tietotaitoa myöskin tämmöisiä asioita kohtaan, että mikäli halutaan kertoa jotain tällaista niin kuin lähdekoodiin liittyvää asiaa. Mutta sinänsä sitten kuvaan astuu mukaan myöskin julkaisujärjestelmät, niiden tekniset kyvykkyydet, että välillä voi tulla tilanteita, että joku julkaisujärjestelmä ei vaan tue tiettyä niin kuin julkaisumallia, että haluttaisiin saada joku tieto sinne, ja se ei vaan käytännössä onnistu, kun siellä on joku tekninen ongelma. Ne on toki lähes aina ratkottavissa, mutta joskus niihin voi tarvita sit niinku asiantuntija-apua. Tai sitten just nimenomaan voi olla se tilanne, että julkaisujärjestelmä kyllä taipuu siihen, mutta ehkä sitten taas se ylläpitäjä ei osaa niitä muutoksia tehdä, niin silloin on myöskin hyvä kääntyä sitten niinku, jonkun SEO-osaajan puoleen, joka sen osaa tehdä. Että SEOkin on siinä mielessä aika tämmöinen niinku, hienostunut, voisiko sanoa, no tämä on ehkä vähän noista henkseleiden paukuttamista, mutta voisiko sanoa jopa tieteen laji. Et siinä on niin hyvä tietää, mitä tekee, ja varmasti tulee vastaan niitäkin, jotka saattaa neuvoa väärin jonkun asian suhteen. Kyllä se asiantuntijatkin niin koko ajan oppii itse siitä enemmän ja enemmän siitä, että kaikille ei välttämättä se tietämys ole aina sit samalla tasolla kuin jollain toisella, ja niitä näkemyseroja voi myöskin matkan varrella syntyä. Mutta jonkin verran tuota tietoutta löytyy sitten toki Googlen niin kuin oppaistakin, mut siihen kannattaa varautua, että kaikkea sitä tietoa ei välttämättä Googlelta saa, vaan sieltä voi tulla semmoisia aika ympäripyöreitä vastauksia. Sit tämmöisissä tapauksissa on hyvä, että löytyy tahoja, jotka sitten taas kuuluu erilaisiin yhteisöihin, joissa sitten taas testitulosten perusteella saadaan ehkä sitten niinku enemmän niinku liha-aluiden ympärille jossain aihealueessa. Ja siis just toi niinku sen
tiedon niin kuin aallonharjalla pysyminen, että jos me ajatellaan nyt meidän yhteistä seotaivalta, joka on alkanut joskus niin kuin 8 vuotta sitten tai jotain, niin siinä on tapahtunut niin hirveästi muutoksia, että mä en niin kuin edes yritä pysyä perässä, että se tarvii sen asiantuntijuuden, että sä ymmärrät, mitä siellä tapahtuu ja miten siihen niin kuin vastataan, eli mitä pitää tehdä, jotta niin kuin sivustot löytyy siellä tuloksissa, niin sehän on varmaan myöskin sit sellaiselle niin kuin yksittäiselle ylläpitäjälle se haaste, sen niin kuin oman osaamisen kasvattaminen. Mikä sitten taas teillä, jotka olette fokusoitunut siihen tiettyyn aihealueeseen, eli tässä tapauksessa se on, niin teillä on se osaaminen. Mm. Toi on just hyvä esimerkki niin kuin käytännöstä, että monesti sivuston ylläpitäjällä on monta muutakin rautaa tulessa, ihan vaan jo liittyen vaikka siihen yksittäiseen kotisivuun. Et en tarkoita, että olisi niin kuin pelkästään jo se niin kuin iso massa muita asiakkaita, mitä tarvii palvella, mutta pelkästään niin kuin yksittäisessä sivustossakin on niin montaa muuttuvaa tekijää ja tämmöistä niin kuin juoksevaa asiaa, mitä täytyy hoitaa, niin välttämättä ei aina riitä aikaa sit miettiä myöskin niin kuin hakukoneoptimoinnin näkökulmasta tiettyjä asioita tai muutoksia, mitä sinne sivustolle tekee. Niin toi on sinänsä hyvä pointti, että tämä on sinänsä ihan oma niin kuin, digimarkkinoinnin lajinsa, niin siinä mielessä ei voi olettaa, että kaikki olisi tämän lajin asiantuntijoita, vaan joskus erikoisosaaminen pitää kaivaa jostain muualta. Tehdä niin kuin yhteistuumin sitä sekä kotisivun ylläpitäjä että asiaan kuuluva SEO-asiantuntija siinä mukana rinnalla. Mm, just näin, että se on niin kuin yhteispeliä. Me ollaan puhuttu tosi paljon siitä, että Google on muuttunut ja hakukoneoptimointi on muuttunut, mutta tähän ihan loppuun, niin osaatko sanoa, että mitä muutoksia olisi nyt niin kuin odotettavissa? Että mitä on Google? Tiedätkö yhtään, että mitä Googlessa on tapahtumassa lähiaikoina? Joo, itse asiassa aika ajankohtaisiakin isoja myllerryksiä on taas tulossa, eli Google, sanotaanko näin, että ne tekee tämmöisiä isompia päivityksiä, siis algoritmia ne päivittää satoja kertoja vuodessa, mutta sitten kun puhutaan tämmöisistä isommista päivityksistä, mitkä saattaa mullistaa jollain tavoilla tiettyjen sivustojen näkyvyyttä, joskus ne vaikuttaa suuntaan tai toiseen, joskus ne ei, riippuen vähän toimialasta ja näin poispäin, niin tämmöisiä isompia päivityksiä ne tekee sitten aina muutamia vuodessa. Puhutaan 5-10 voi olla, jos on oikein iso päivityssykli päällä. Ja nyt tässä kevään aikana on tulossa itse asiassa 2 isoa muutosta, tai toinen itse asiassa tapahtui jo, eli tuossa maaliskuussa Google ainakin oman ilmoituksen mukaan niin irtautui tästä pöytäkonehakemistosta. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että Googlellahan oli nyt tässä niin kuin siirtymäaika, että olikohan se 2019 vai 2018, kun ne esitteli meille myöskin mobiilihakemiston. Eli Google oli herännyt jälleen kerran siihen, että käyttäjät on siirtyneet mobiiliin, nyt tarvii jotain tehdä asialle, eli lähtee palvelemaan käyttäjiä myöskin siellä. Siihen aikaan niin kuin kaikki puhelimella tehdytkin haut niin palautti aina sitten sen saman hakutuloksen, mikä palautui siellä pöytäkone näkymässä, niin Google reagoisi siihen sillä tavoin, että ne teki mobiilihakemiston, otti sen tuon pöytäkonehakemiston rinnalle ja pyrki tekemään sen algoritmia vähän erilaisemmaksi, eli että se palauttaisi hakutuloksia enemmän niin kuin mobiilipainotteisesti. Puhuttiin niin sanotusta mobiili ensin indeksistä ja hakemistosta. Ja nyt Googlella on nämä 2 hakemistoa ollut rinnakkain, eli siellä on ollut sekä tämä pöytäkonehakemisto että mobiileille tarkoitettu hakemisto. Ja Google sitten ilmoitti jo siinä aika alussa, kun mobiilihakemisto oli tuotu, että he tulee luopumaan tästä pöytäkonehakemistosta jossain vaiheessa. Ja nyt ainakin viimeisimmän tiedon mukaan, niin sen pitäisi olla jo käynnissä tämän muutoksen. Eli maaliskuu oli ainakin mun tiedossa oleva kuukausi tänä vuonna, jolloin tästä pöytäkonehakemistosta oli tarkoitus päästä kokonaan eroon. Eli käytännössä kaikki, jopa jos sä teet niin kuin pöytäkoneella haun, niin sen pitäisi palauttaa se mobiili ensin periaatteella. Että siellä on tietyt niin kuin enemmän mobiilia palvelevat asiat, mitkä vaikuttaa ja painaa enemmän vaakakupissa sitten taas siinä algoritmissa. Tarkoittaako toi siis sitä, että jengi ei hae enää pöytäkoneella? Siitäkö se johtuu vai niin kuin mistä? Vai onko se niin kuin, että se ei ole enää relevanttia, että sulla tulisi eri haut niin kuin deskarissa ja puhelimessa? No käytännössä siihen ehkä Google ennakoi, että se pöytäkone tulisi vaan entistä enemmän vähentyy. Voi olla, että se ei tule koskaan kuolemaan, että pöytäkonehautkin todennäköisesti tulee niin kuin ainakin ammattiyhteisössä olemaan relevantteja. Että niin kauan kuin tehdään töitä esimerkiksi läppäreillä tai pöytäkoneilla, niin läppäritkin siihen sitten lukeutuu tavallaan, niin pääsääntöisesti lukeutuu siihen, niin
kyllä niitä varmasti niitä pöytäkonehakujakin tehdään, mutta mikä on tietty sit ollut huomioitavaa jo silloin, kun Google tämän mobiilihakemiston otti käyttöön, niin silloin prosenttiluvut oli jo kääntynyt niin, että yli puolet hauista tehtiin myöskin Googlen päässä mobiilissa. Ja internetliikenteestä yli puolet on jo samoihin aikoihin kääntynyt niin mobiiliin. Et tavallaan ennakoidaan sitä, että suurin osa käyttäjistä on mobiilissa enimmän osan ajasta, niin silloin palvellaan enemmän sit heitä, että ei tarvitse keskittyä. Ja ehkä luotetaan siihen, että pöytäkoneella voidaan palauttaa myöskin niitä hyviä mobiilituloksia. Et luotetaan siihen, että ne palvelee myöskin pöytäkoneella parhaiten käyttäjiä. Mitä tuo tarkoittaa käytännössä? Siis niin kuin mulle käyttäjänä? No, käytännössä oikeastaan sellaisia asioita, mitkä ehkä mobiilissa sitten on voinut vaikuttaa positiivisesti tai negatiivisesti asioihin, niin ja mikä oikeastaan hyvä johdatteleva kysymys tuohon, että mikä tämä toinen juttu on, mitä Google on keväällä tarjoamassa, niin esimerkiksi sivuston latausajat, eli kuinka nopeasti se sivusto latautuu. Niin se on esimerkiksi semmoinen, missä oletuksena on, että mobiilissa sillä on enemmän merkitystä. Toki ei tarkoita sitä, että pöytäkoneellakin ihminen turhautuu helposti, jos se on hitaasti latautuva se nettisivusto, mutta ainakin näin koetaan, että mobiilissa se on niin kuin entistä tärkeämmässä roolissa. Ja se on esimerkiksi semmoinen, mitä ollaan jo, Google on jo pyrkinyt tuomaan sitä algoritmeihinsa, ja itse asiassa nyt tämän vuoden toukokuussa olisi tarkoitus sitten olla ihan virallisesti semmoinen kuukausi, jolloin se tulee myöskin Googlen algoritmeihin, eli se on niin kuin virallisesti sanottuna tämmöinen ranking factor, eli sijoituksiin vaikuttava tekijä se, että miten hyvin sivusto latautuu, miten nopeasti. Eli jos sulla on joku vanha hitaasti latautuva sivu, niin se ei niin kuin nouse sinne enää niin korkealle tai ollenkaan niihin tuloksiin. Joo, näin. Ja lähtökohtaisesti sen pitäisi sitten vaikuttaa negatiivisesti. Toki siihen voi olla sitten eri variaatioita, että ei välttämättä tapahdu ihan hetkessä tämä muutos, että sieltä yhtäkkiä yhden aikana kaikki muuten hyvin käyttäjiä palvelevat sivustot tipahtaisi pois, mutta ehdottomasti niin kuin semmoinen tärkeä osa-alue, mihin kannattaa nyt jatkossa, jos se tähän asti panostanut, niin kiinnittää entistä enemmän huomiota, ja siitä löytyy myös aika hyvin tietoutta, että nythän se oikeastaan suuri kysymys on se, että no miten Google-algoritmeissa on tätä latausaikaa käsittelee ja mistä se sen laskee ja mitkä on nyt ne tärkeimmät metriikat, joita ajatellen meidän pitäisi Googlea nyt lähteä palvelemaan tässä asiassa, mutta siihen löytyy sitten jo tiettyjä aavistuksia ja tämmöisiä niin kuin Googlen omista työkaluista pystyy vähän jo tekemään tämmöisiä johtopäätöksiä, että mitkä siellä mahdollisesti painaa vaakakupissa, että sen sitten aika tulee näyttää, että miten tämä toukokuun muutos sitten mahdollisesti vaikuttaa markkinoille. Mutta sen lisäksi toki sit mobiilissa on muitakin tekijöitä, että siellä ehkä enemmän se käyttäjäkokemus painaa vaakakupissa, miten sitä kävijää ohjataan ja miten ne tekstit palvelee sitä käyttäjää. Siellä on niin tiettyjä omia lainalaisuuksia, miten mobiilissa kannattaa tehdä asiat vähän ehkä eri tavalla sit taas kuin pöytäkoneissa siellä sivuston sisällä. Musta tuntuu, että tämä mobiili on sellainen aihe, että meidän pitäisi ehkä ottaa tästä ihan erillinen sitsi, koska minulta on herännyt ehkä noin 100 kysymystä, joita mä haluaisin kysyä, mutta meillä aika alkaa nyt nimittäin loppua, niin mä en kysy niitä. Mutta ehkä tämä loppuun, niin mitä mulle niin kuin jäi tästä nyt käteen on se, että jos mä olisin nyt yritys tai yrittäjä, niin ainakin pitäisi katsoa niin kuin ne nykyiset sivut, että miten ne sijoittuu ja varmaan katsoa just tätä latausasiaa ja muita, että miten ne on teknisesti toteutettu ja onko siellä jotain sellaista, mitä kannattaa parantaa. Et mun mielestä jos sulla on vaikka 3-4 vuotta vanhat sivut, niin mä automaattisesti sanoisin, että kannattaa lähteä niin kuin tsekkaamaan, mitä siellä tapahtuu ja miten ne toimii. Ja sitten toinen olisi niin kuin se, että sun pitää näkyä siis laajasti, että jos sä haluat tulla Googlessa kunnolla esille, niin se yksi kotisivu ei riitä, tai se, että sulla on joku Facebook-profiili, niin sekään ei riitä, vaan että sulla pitää olla niin kuin laaja näkyvyys. Ja sitten kolmas on se, että näitä ei tarvitse osata itse, vaan että sitten kannattaa ottaa siis asiantuntija niin kuin avuksi. Kyllä, toi oli aika hyvin kiteytetty. Tämä oli se, mitä mulle jäi käteen. Allekirjoitaan. Hei, ihanaa Johannes, kiitos kun pääsit meidän podcastiin vieraaksi. Ja mulla on kyllä nyt sellainen olo, että me jatketaan näistä aiheista sunkaan vielä myöhemmin nyt keväällä tai sitten ensi syksynä. Mutta tässä oli tosi paljon tosi tärkeää ja hyvää asiaa ja toivottavasti kaikki meidän kanavan seuraajat ja podcastin kuuntelijat on ottanut tästä nyt sitten vinkit talteen ja vievät ne käytäntöön. Joo, toivotan näin ja nyt sitten vaan ei muuta kuin odottelemaan Googlen kevään päivityksiä, että miten ne tuo tullessaan. Siitä on ehkä hyvä sitten pitää se seuraava setti. Juurikin näin, kyllä. Sitten katsotaan, että mitä sitten tapahtui toukokuun jälkeen. Kyllä.
Hei, kiitos Johannes ja oikein hyvää kevättä ja kiitos kaikille, jotka olitte langoilla kuuntelemassa. Moikka moi! Jossa moi, moikka!